Terve! Sä varmaan tiedät sen tunteen, kun kello on 3 yöllä, tekee mieli soittaa bossanovaa, mutta musaluokan ovet on lukossa. Ei hätää, mä näytän sulle, että miten sä pääset tonne sisälle ihan milloin tahansa. Mitä sä ryskyttelit siellä? Ei, mä tulin treenaamaan tuosta ikkunasta. Siis nämä tilathan on 27 auki. No oisit nyt heti soittanut, mutta mistä mä olisin voinut ton tietää? Opiskelijoilla on ovikoodi, millä pääsee aina harjoittelemaan tänne. No, miten mä pääsen sitten opiskelemaan tänne? No itse asiassa Alma Nelulla on haku auki tällä hetkellä musiikkilinjalle, joten pistä ihmeessä hakemusta. No hei, tää on ihan mahtava homma. Hei, onko sä muuten humppamiehiä? Mulla on kepit mukana.